Joo, täällä Jumprussa tämmönen avoin keskustelutilaisuus osakkeenomistajien, yhteistyökumppaneiden, fanien, ketä tässä oli, ja hallituksen jäseniä paikalla. Täällä olisiko ollut 30 ihmistä ja F kertoi seurastrategioista ja siitä pitkään tästä työstä, mitä me tehdään ja mihin me uskotaan ja millä arvolla me mennään eteenpäin, että mitään panikkia ei ole mihinkään nousuihin tai tämmöisiin, että pyritään saamaan nämä kaikki toiminnat sille tasolle, että sitten kun liikaa noustaan, niin sitten siellä myös pysytään. Ja toinen iso asia oli tietysti tämä alkanut ykkösen kausi, eli 6 ensimmäistä peliä, mitä niistä on saatu ja mitä niistä ei ole saatu. Ja todettiin, että se pitkäjänteisyys pätee myös tässä, että nyt on ollut epäonnea loukkaantumisten muodossa ja semmoinen epäonnistumisen kehä on niin kuin tässä orastanut ja se nyt sitten pitää vaan laittaa poikki, että pelaajien kanssa on paljon keskusteltu ja sitä heidän vastuuta ja sitä meidän pelaamista, mitä se on ja valmennus on sitten omalla tahollaan miettinyt asioita ja kyllä me tietää, missä me mennään ja me ollaan luottavaisia jatkoa ajatellen ja lauantaina, kun on paikallispeli PS-Kemia vastaan sarja ykköstä, niin kyllä me tullaan kynsihampaan taistelemaan voitosta siinä pelissä ja toivottavasti mahdollisimman paljon ihmisiä siellä paikalla, että saadaan semmoinen tapahtuma niin kuin paikallispelissä pitää ollakin. Että me jatketaan meidän omalla linjalla ja me tietää, että se on se linja, mitä meidän täytyy viedä ja mikä on oikeastaan ainoa järkevä vaihtoehto. Että meillä tullaan näkemään kentällä 7 oululaista pelaajaa avauksissa ja se on se meidän juttu ja sillä me pärjätään. Nyt on katseet kuitenkin tiukasti lauantaisessa Kemi-pelissä, että derby saadaan tänne sarjakärkiä. Joukko, joka on aloittanut äärimmäisen hyvin, mutta että me ollaan varmaan se joukko, joka ei ole yllättynyt siitä heidän hyvästä pelaamisesta. Ehkä tulosten varossa he on ollut vielä parempia, mutta muut ei varmaan ottanut heitä tosissaan. Että kahdesti Kemiä vastaan pelattu ja ollut kyllä ikimuistoisia pelejä molemmat, vaikka toinen oli harjoituspelikin. Me tietää, miten Kemi hyökkää ne vastahyökkäyksi, niinhän me pyritään tietysti lääkkeet löytämään. Ja sitten toinen juttu on se oman pallollinen peli, joka on niin kuin vähintään yhtä tärkeää, että me saadaan se pallollinen peli ja peli vietyä sinne päähän, missä Kemin maali on, niin kaikki asiat on vähän eri lailla. Meillä on niin kuin pieniä asioita, mitä täytyy tehdä paremmin ja sitten se kokonaisuus sitä kautta paranee huomattavan paljon. Että mä oon hyvin luottavainen lauantain suhteen ja kyllä meidän ehdoton tavoite on ottaa 3 pistettä paikallispelistä.